Tapio Virkkala, muotoilija, käsityöläinen, akateemikko. Hän on Suomen sodan jälkeisen taideteollisuuden ja teollisen muotoilun keskeinen hahmo. Yksi hänen omista ympäristöistään on Inarin Lapissa. Saamelainen hän ei ole, vaan vieras Etelä-Suomesta. Mutta täältä hän on löytänyt arvoja, jotka muualla tuhotaan. Täällä pohjoisessa voi elää Lapin asukkaan arkipäivää ja kokea sen karuuden ja armottomuuden. Etelästä tulleella on kuitenkin pakotie, sanoo Virkkala. Sitä ei saamelaisilla ole. Saamelaisen leipä on tiukassa. Lappi ei ole muotoilijalle pinnallista romantiikkaa, vaan luonnonelämysten, rauhan ja hiljaisuuden kokemusten lähde. Pohjoisen maiseman rauhassa voi syventyä luonnon orgaanisiin muotoihin ja materiaalien olemukseen. Mietiskelystä syntyvät ideat ja valmiiden töiden hahmot. Tapio Virkkala aloitti lasin käsittelyn Iittalan tehtaalla vuonna 1947. Esko, tuosta ennen vähän näin katsomaan tätä hommaa, miten tämä menee. Ei se oikein luonnistanut täällä ensimmäisen kerran tämä meidän juttu. Katos, kun Aika hyvän näköinen se kyllä. Joo, mutta se niinku, olisi joku isokenkäinen astunut päälle, katos tähän keskelle. Joo, se on vähän liian suora. Niin kuin lättä. Meidän täytyy saada vähän niinku enemmän nousemaan, että se on niinku pisaramainen vaikutus siihen. Se on niinku laiska tämä homma. Sitä täytyisi pyöristää sillä kokonaan. Mutta tässä se... Virkkala työskentelee yhteistyössä toisten esineen valmistamiseen osallistuvien kanssa. Hän on mukana koko työprosessissa, jossa esine saa lopullisen hahmonsa. Joo, tää on se vanha juttu. Tää on se uudempi. Joo, saat sä sen paikoilleen päälle siellä kunnossa. Vissiin. Hyvä, katos kun menee hyvin. Tää niinku kollaa paremmin tuossa pohjassa. Eiks totta? Kyllä. Ja katos nyt tässä, niin tämä... Mä luulen, että toi on, niin se, tuossa on semmoinen kraadi tuossa reunassa tuossa, no, eikö totta? Useimmiten teen muotit itse, tuonne lasihyttiin. Niihin puhalletaan ja jonkin tunnin kuluttua on kädessäni valmis esine, sanoo Virkkala. Näin hän pääsee tuloksiin ilman pitkiä selittelyjä ja välttää tulkintavirheitä. Sehän voidaan tehdä, katos juuri tällä tavalla, kun se vedetään tuolla.
Me tässä tehdään näitä pikkukorjauksia vielä, niin voit silloin päästään niin kuin aika lähelle sitä. Niin vissiin niistä osa pitäisi olla tämmöisiä pyöreitä osa. Joo, kato, se jakautuu niin kuin kolme. Kyllä, Justiin, kyllä. kato, siinä justiin terävän kulman kohdalla se jakautuu, niin silloin me saadaan tuo menemään. Ja muilta osin se jäisi tuohon. Joo. Esineen elämä alkaa prototyypin, ensimmäisen peruskappaleen valmistumisesta. Tässä arassa vaiheessa pyrin olemaan mukana prosessissa ja saan tukea ammattityöläisten arvokkaista kokemuksista, sanoo Virkkala. Kiinalainen ajatus siitä, että tuotantokoneiston henkilöt suunnittelijaa myöten joutuvat ajoittain tekemään alempien portaiden töitä, on hyvinkin terveellinen, jotta tieto ja taito eivät ravistuisi. Sarjatuotantoon osallistuvan on tunnettava koko tuotantotapahtuman asteikko ja tekniikka. Jännite teollisuuden automatisoidun ympäristön ja pohjoisten maisemien välillä on suuri. Mutta molemmat kuuluvat Virkkalan luovan työn ympäristöön. Yksinkertaisen saavuttaminen on luovassa työssä kaikkein vaikeinta. Luovan työn perinteessä meillä Suomessa on paljon mietiskelevyyttä. Sieltä lähtee myös taiteilijan sisäinen vuoropuhelu itsensä kanssa. Työskentelen käsillä. Ne ovat vanhimmat työvälineet. Käsillä tekeminen on ilo. Se merkitsee minulle paljon. Sillä on minulle melkein terapeuttinen merkitys, kertoo Virkkala. Hän aloittaa työskentelyn piirustuksen luonnoksen pohjalta. Niitä syntyy kymmeniä, joskus satoja. Hän valitsee niistä kehityskelpoiset. Lintujen tekeminen oli muotoilijalle eräs mielikuvituksen leikki. Veistäminen on aina ollut osa Virkkalan persoonallisuutta. Hänen suunnitteluasteikkonsa ulottuu seteleistä pulloihin, veitsistä ja haarukoista, veistoksiin ja grafiikkaan. Pienet kahlajat ja niiden hippelehtivät liikkeet, niiden vangitseminen tuottaa oikein iloa. Mutta se on nautinto siinä mielessä, että silloin täytyy olla niin kuin hermot sormenpäissä ja oikeastaan silmät sormenpäissä sen takia, että siis ihmisen silmä ei erota muotoja kuin niin hyvin kuin sormien silmillä.
Lintujen tekeminen ei ole luonnon kopioimista, vaan luonnon omien rakenteiden tutkimista. Luonnon muodot voivat saada ihmisen kannalta uusia merkityksiä. Sen mä oon huomannut monta kertaa, että silmä valehtelee, mutta sormenpäät ne puhuu totta. Terve Jussi. Mä kuulen, tärpätikeitteet on täällä kuule just parasta aikaa ja veivaa kauheasti. Kuule mä oon joutunut piirtämään lintuja kuule. Muistatko silloin kun sieltä ikkunasta nähtiin niitä kun ne rannalla hyppelehti siinä? Eiks totta? Joo, ja mä oon tehnytkin niitä ja siellä tulee semmonen ensimmäistä kertaa mä teen ulkoilmanäyttelyn kuule kelirikon aikana 27 lintua hyppii rannalla. Eikö se ole kiva? Vapaa pääsy. Mitä? Ei mitään pääsymaksua. Kun esineestä tulee kuin itsestään kaunis, ilman että tekijä välttämättä yrittää tehdä sen esteettiseksi, se on melkein aina sopusoinnussa tarkoituksenmukaisuuden kanssa. Ja silloin se heijastaa tekijän rakkautta esineeseen. On osattava nauttia monista asioista. Kaupunkiasunnossaan Virkkalalla on salainen paikka. Se on hänen työkammionsa, eristetty ympäristöstä.
Täällä hän täydentää suunnitelmiaan. Muotti antaa lasiesineelle muodon. Grafiittimuotti tehdään heti, kun luonnokset ovat valmiit. Tässä vaiheessa muotoilija on käsityöläinen. Virkkala tutkii lasia muun muassa valokuvaamalla sitä luonnon valossa. Muotoilijan on tunnettava hyvin aine, jonka parissa hän työskentelee. Jokaisella materiaalilla on sisäiset lakinsa. Teräs, lasi, posliini, pronssi ja puu vaativat oman muotokielensä jokainen. Materiaaleille ei saa tehdä väkivaltaa. Materiaali sanelee muodon. Virkkalan mielestä ei aina kannata setviä yleisölle esineen syntyä, koska kukin esine, etenkin käyttöesine, on tarkoitettu jokapäiväiseen käyttöön ja tiettyyn tarkoitukseen. Käytössä se punnitaan. On tehty tuhansia kuppia ja taas tämän jälkeen tullaan tehdä tuhansia lierien muodon ja pallon osan tai pallon muodon välillä mahtuu tuhansia eri mahdollisuuksia, mutta suunnittelijan täytyy löytää ne jäntevät muodot. Jos esine täyttää tehtävänsä ja se on alkuaan suunniteltu rakkaudella, on sen olemassaololla oikeutuksensa. Ja tässä juuri se vaikeus onkin tässä hommassa sen takia, että nyt jos lähdetään lierien muodosta, niin koitetaan saada silloin kulmikkaaseen se materiaalin läpinäkyväisyys juuri kulmassa, miten se on. Tässä nähdään tämä juuri posliinin jalous ja läpinäkyväisyys. Virkkala työskentelee Rosenthalin tehtaalla Etelä-Saksassa. Se on yksi hänen työpaikoistaan kansainvälisellä kentällä. Meneillään olevassa suunnitteluprosessissa kiinnitetään huomiota muun muassa posliinin valonläpäisykykyyn esineen eri kohdissa. Idea selkiintyy yhä paremmin, kun päästään luonnosvaiheesta mallintekoon. Sillä ihmissilmä ei tunne muotoa yhtä herkästi kuin kosketus. Kun silmä valehtelee, sormet sanovat totuuden, sanoo muotoilija. Monesti tehdään useampia malleja, joita vertaillaan keskenään. Tässä on prototyyppi, joka vielä muuttuu. Kun malli on tutkittu, päästään vasta käsiksi tarkkoihin työpiirustuksiin. Ne tehdään yhteistyössä ja sovelletaan tehtaan tekniseen koneistoon. Suunnittelijan pyrkimykset, tuotannon vaatimukset ja yleisön toivomukset eivät useinkaan käy samaan suuntaan. Ristiriitatilanteet ovat muotoilussa aina mahdollisia. Kuitenkin näillä astiastoilla Virkkalalle on 5 kertaa myönnetty Faensassa Italian presidentin kultamitali, arvostettu palkinto keramiikan ja posliinin alalla. Tapio Virkkalan töitä on museoissa ympäri maailmaa. Viimeksi hänen suuresta näyttelystään Amsterdamin Stedelijk-museossa, huomattavassa modernin taiteen museossa,
hankittiin laaja kokoelma töitä aina piirustuksista prototyyppeihin. Harva museon kävijä aavistaa, millainen on esineiden muotoilijan oma maisema, se elämänpiiri, johon hän työmatkoiltaan usein palaa. Tänne pohjoisen maisemiin Virkkala on tullut poikansa Samin kanssa. Kämpässä kaiverretaan perheen päiväkirjaa puukalikoille, joihin tallentuvat keskeiset tapahtumat. Perhe, Ruth Brück, Sami ja Maaria, on sydäntä lähellä arkena ja työssä. He ovat parhaita ja ankarimpia arvostelijoita, rakentavassa mielessä. Venetsia ja koko Italia on Virkkalalle läheinen. Täällä hän on saavuttanut ensimmäiset kansainväliset voittonsa Milanon Triennaalessa vuonna 1951, jolloin suomalainen muotoilu ja Tapio Virkkalan tuotanto nousi hetkessä maailman maineeseen. Venetsia on kulttuurien sulautumispaikka vuosituhannen ajalta. Nyt Virkkala sulauttaa oman lasimuotoilijan kokemuksensa Muranon lasinpuhaltajien perinteellisiin menetelmiin. Veninin tehtaalla Virkkala on voinut vanhoilla työtavoilla kokeilla lasia, jollaista ei Suomessa harrasteta. Solo due differenti colori.
Suomalainen lasi on Venetsiassa vaihtanut Pohjolan jäänkalpean värin ja saanut tilalle Adrianmeren sävyjä. Venetsiassa perinne, mielikuvitus ja nykyaikainen taito sulautuvat erikoisella tavalla. Vanhojen lasimestarien kokemukset tukevat muotoilijan pyrkimyksiä. Mutta kun vanhat lasinpuhaltajat väistyvät, ei uusia enää olekaan tulossa tilalle. Tämä on Venetsian vanhan lasiteollisuuden ongelma. Puu on Virkkalalle läheinen materiaali. Hän käsittelee sitä paljon vaneerina. Virkkala määrittelee vaneerin rytmilliseksi materiaaliksi. Veistäjän päämääränä on saada esille vaneerin rakenteen liike. Veistoksia voi lähestyä kaikilta tahoilta. Niillä ei ole julkisivua. Ne houkuttelevat koskettamaan. Niitä voisi aistia pimeässäkin. Ultima Thule, mahtavan kokoinen puureliefi Montrealin maailmannäyttelyyn, syntyi pienen luonnoslappusen pohjalta. Ne hätisti mua siellä Lapissakin ja mulla ei ollut paperia suurempaa kuin tämä ja mä piirsin sitten luonnoksen ja lähetin sinne ja nyt meillä onkin aikamoiset ongelmat, että me saamme tämän materiaalin riittämään, siis tuon materiaalin pituuden riittämään. Mitä sä luulet, että
montako kappaletta täällä. No niin, mä oon piirtänyt vähän suurempaan kokoon tänne. No kyllä siinä varmasti mennään 5-60 levyä ainakin. Televisiostudiossa Virkkala koettaa 9 metriä leveälle tasolle esittää, miten puuveistos kehittyi luonnoksesta. Helvetti tässä. Aloittaakin tää hommasta. Virkkala on ensi kertaa suostunut tällaiseen kokeiluun. Työtapa ei ole hänelle tavanomainen. Valkoinen seinä on ahdistava. Sen edessä on paljon vaikeampi lähteä liikkeelle kuin lähteä työstämään elävää puupintaa. Ensimmäiset kynänpiirrot rajaavat ja jäsentävät käytettävissä olevan tilan. Ensimmäiset mittasuhteet määrittyvät. Tätä hommaa silloin kun tehtiin tätä juttua, niin ei kukaan uskoisi, kuka tähän koivuviilua tähän menee. Että Keskelle syntyy vaakasuora vyöhyke, joka alkaa elää. Taiteilija vertaa sitä joen uomaan pohjoisessa. Virkkalan kynä alkaa tulkita pyörteiden muotoja ja samalla tuo esiin muistumia vaneeriveistoksen syiden kierteistä. tämä piirustus nyt ei oikeastaan niin näytä sitä asiaa niin selvästi, mutta siinä sitten kun sitä veistää, niin täytyy olla niinku silmät sormenpäissä koko ajan sen takia, että ei ihmissilmä oikeastaan niin tajua sitä asiaa. Ja monta kertaa verrannut tätä hommaa viuluntekijä hommaa sen takia, että jos tästä pikkusenkin pois ottaa, niin silloin se on pilalla. Graafisena taiteellinen tapahtuma on yksinkertaistunut. Muotoilija toistaa tasopinnalle niitä ilmiöitä, joita tapahtui suurta reliefiä tehtäessä. Taiteilijan onnistuu toistaa suuren reliefin syntytapahtuma. Joki alkaa hahmottua, nyt valkoiselle pinnalle. Olennaista vaneeriveistännässä on valita materiaali hyvästä oksattomasta viilusta. Ultima Thule vaati valtavan määrän oksatonta koivuviilua.
Ultima Thule merkitsee tarujen kaukaista Pohjolaa. Työ on nyt Mexico Cityn yliopiston museossa. Se oli tekijänsä vaativimpia taiteellisia haasteita. Onko luonnontunne jotakin suomalaisille taiteelle ja muotoilulle ominaista? Lapissa kysymykseen helposti vastaa myöntävästi. Mutta Virkkalan työlle olennaista on havainnoida tarkasti ihmisen ja luonnon vuorovaikutusta. Muotoilijan on tutkittava myös esineiden käyttötapoja, ihmisen liikeratoja, hänen anatomiaansa, työasentojansa sekä hänen psykologiaansa. Työkalut perustuvat tähän vuorovaikutukseen. Mutta nekin on tehtävä käsin. Käsillä tekeminen on ilo. Mitä enemmän koneita käytetään, sen kauemmaksi ihminen etääntyy tekemisestä. Yksi työkaluista on Virkkalan muotoilema puukko. Lappi on eräänlainen laboratorio. Monet teollistuneiden yhteisöjen tunnuspiirteet puuttuvat sieltä ja ne voidaan unohtaa. Huomio voidaan kiinnittää olennaisiin, parhaillaan tutkimuksen alaisiin seikkoihin.
Käsityöläisellä on se etu, että hänen materiaalinsa on joka työvaiheessa käsin kosketeltavissa ja hallittavissa. Teollisuudessa materiaali on jatkuvasti jonkin etukäteen suunnitellun lain ja koneiston alainen, ja työn käynnistyttyä on muutoksia vaikea tehdä. Käyttöesineen, kuten veitsen, tulee olla luja, halpa ja helppo valmistaa. Sen tulee olla orgaanisesti ajateltu ja tehty. Muotoilijan on usein aiheellista irrottautua piirustuslautatyöstä. Hän ei voi olla pelkkä ideain tuottaja, vaan hänen täytyy kokea, että ideoilla on vastakaikua. On tutustuttava paitsi tekotapoihin, myös niihin ihmisiin, jotka edesauttavat tuotteen valmistusta. Ja ennen kaikkea ajateltava niitä ihmisiä, jotka esineitä käyttävät. On tärkeää olla itse työntekijäin joukossa. Lähimmäiset ovat parhaimmillaan, kun tehdään yhdessä työtä. Joidenkin suunnittelijain on helppo puhua ja selvittää aatteitaan julkisesti. Virkkala ei kuulu niihin. Hän ei esiinny teoreetikkona. Hän ei tarjoile sanallista selitystä töilleen. Hänen ajattelutapaansa kuuluu pikemminkin käsitys, että kun esine on tehty, sen täytyy puhua itse puolestaan. Sanalliset selvitykset eivät sitä enää auta eivätkä muuta. Olennaista on itse työprosessi. Se on yhteistyötä. Kaikki mukanaolijat antavat panoksensa kollektiiviseen tuotteeseen. Erityistä painoa Virkkala on aina pannut esineiden tarkoituksenmukaisuuden vaatimukselle. Mutta hän ei ole kaihtanut koristeellisia vaikutuksia siellä, missä ne ovat paikallaan. Tapio Virkkalan töillään saavuttama kansainvälinen arvostus perustuu suureksi osaksi siihen, että hän on pystynyt yhdistämään käsityön inhimilliset näkökohdat nykyaikaisen teollisuuden tuotantovaatimuksiin.
Lapin rauha on luovan työn lähde. Täällä voi kuulla hiljaisuuden, voi kuulla oman sydämensä äänen, sanoo Tapio Virkkala. Hänelle tämä ympäristö ja täällä asuvat ihmiset ovat antaneet jotakin, mitä mikään muu ei voi antaa. Paljon siitä on tullut tavallisten arkikokemusten mukana. Täällähän on lähellä sitä ihanteellista luovaa hetkeä, jossa muodon, pinnan ja värin ratkaisu on omissa käsissä, omissa sormenpäissä.